Litezkeen gauzarik ederrenak ez dira. Ez diren gauzak ere badira. Bizitza ez diren gauzez ere osatzen dela. Olemattomat asiat. Kauneimmat mahdolliset asiat eivät ole olemassa. Syvimpiä sanoja ei ole vielä sanottu. Suurin osa maista on tuntemattomia maita. Kuinka monta olematonta asiaa maailmassa, jossa on niin monta olematonta ihmistä? Synnyimme maassa, jota ei ole olemassa. Ja mekin olemme tietenkin sitä, mitä emme ole. Kaikki on puutosta, kaikki supistumista, kaikki on väliä, kaikki tyhjyyttä, kaikki vaihetta, kaikki tilaa. Ja suurin osa tehtävistä on vielä hoidettava. Tärkeimpiä runoja ei ole kirjoitettu. Olemattomat asiatkin ovat olemassa, koska elämä koostuu myös asioista, jotka eivät ole.
Joseba Serremendia Uribe Larrea, Basque writer, poet, translator. For many years he has written and published from exile, an exile with no name. Sarri is a referential writer, but a referential reader as well. He was born in 1958 in Iurreta, in the Basque province of Vizcaya, the 13th of April. During his youth, reading was not a common habit. However, he started creating his own library at home, and he started sailing the foreign seas of Homero, Melville, Stevenson, Conrad. But he would also dive into more familiar seas, with the literature of Basque writers such as Jon Mirande, Gabriel Aresti, or Bernardo Achaga. Sarri, a writer that has enriched his work with a wide literary resource, something that has given a diverse tone to his literature and life. He studied Basque philology, and during those years of study, he created, with other contemporary literature lovers and friends, an avant-gardistic literature group named Poch Banda. But apart from his love to literature, his strong commitment towards politics shaped his literary and personal path. During the Franco dictatorship, Joseba decided to join the ETA group, the National Liberation Armed Group. For him, the armed struggle was a way to act against repression. 3 years later, he was imprisoned and condemned to 28 years of jail. However, he managed to escape, hidden inside some loud speakers. For 31 years, he remained hidden, writing from an unknown exile. For 31 years, he remained hidden. But in 2006, the Basque Institute Etxepare named him Basque Lecturer of the University of La Habana, Cuba. In that moment, it was publicly known that he had been living there for a longer time. Nowadays, he lives in La Habana, and he hasn't returned to the Basque Country yet. But he keeps writing, and he returns to the Basque Country in form of poems, in forms of novels and short stories. In form of essays. And literature for children. Even music.
Sarionandia is a writer strongly marked by his era. But today we're not going to keep talking about Sarionandia's biography. Today we will cross the seas to get closer to him. We will dive into the bottom of the seas of his work and poems to bring to the surface the hidden messages that he brings us. Historia on jätekasa. Kaatopaikasta voi poimia vain muutamia helmiä, lainaten Hannah Arendtin kielikuvaa, kuten tekee sukeltaja, joka ui meren pohjaan etsimään, täyttääkseen tätä hetkeä ja antaakseen tulevaisuudelle merkitystä. Ensimmäinen osa. Kielletyt meret. Mistä merimiehet tulevat? Mihin laiva menee? Miksi? Keitä merimiehet ovat? Ja mikä laiva on? Waves that carry questions. The writer asks. The reader must answer. Toinen osa. Paluu. Laivat palaavat aina mantereelle. Katso niitä. Aallot työntävät rannalle laudan kappaleita, auenneita matkalaukkuja. Waves that won't take us to a certain port. The travel is the important destination. Jotkut puhuvat kansasta ikään kuin pitäisivät sitä mukanaan taskussa. Voihan olla, että he kantavat kansaa taskussaan. Mutta taskussa pidetystä kansasta tulee ryppyinen ja litistetty. Kivet ja kansat. Maailmassa on kolkka. Emme itse valinneet syntyä siihen, jota pidämme kotimaana. Ja koko maailma on meidän, jos kotimaamme on meidän. Mutta me pistimme märkiä kiviä reiällisiin taskuihimme. Emme aina tehneet niin kuin olisi pitänyt tehdä. Kuolleet ja etäisyydet lisääntyivät kerta kerralta. Ja maamme 6000 kertaa oleva maailma on rajakivillä lävistetty. Rajoilla, kun tullimies Henri Rousseau kysyy, mistä tulette ja minne menette, näytämme märkiä kiviä. Niitähän meillä on. Näetkö tämän kiven, tämän pikkukiven? Tuollainen meidän kotimme oli. Olemme maattoman maan mittajia, olemattoman maan kartoittajia. Päivät täyttyivät menneestä, etsimme omia jalkojamme. Muistatko vanhan synnyinmaamme, sen jonka menetimme? Meillä on kiviä, mutta ei maata.
Meillä on kiviä reiällisissä taskuissamme, emmekä ikinä tule rakentamaan ikuista kotia. Mutta ovatko kivet kauniimpia muurissa? Harriak eta herriak. Munduan bada laster bat, ez genuen gu sortu orduko hautatu, gu herria eristen duguna. Eta mundu guzia da gurea, gu herria geurea bada. Baina guk harri guztiak sartu genituen gure boltsillo zulatuetara. Egin genuena esen beti izan egin behar genuena. Hildakoak eta distantziak ugaldu joan ziren. Eta gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Mugetan, Henri Rousseau aduaneroak nondarra garen eta noruzkoa zen galdetu ezkero, gure herri guztiak erakusten dizkiogu, esen eta herriak ditugu. Harri hau, uharri hau ikusten duzu, alakoa zen gure etxean. Inongo lur neurtzaileak, ez den herrialdearen kartografo gara. Egunak atzoz bete zaizkigu, gure oinen bila gabiltza. Gogoratzen duzu, galdu genuen aintzineko sorterri gure. Harriak ditugu, baina ez dugu herririk. Harriak ditugu boltsillo zulatuetan. Eta ez dugu inon eraikiko betirako etxirik. Baina harriak ederragoen aldira ba harresiak. Geografia. Jotkut kuolevat kaukana synnyinmaastaan pakosta. Joitain arkkuja on pakko laskea kaukana kehdosta. Me emme kuole Jurritassa. Iskeydymme rantaan, kuten nuolet sodassa. Meidät haudataan viidakkoon sukulaisten ja ystävien kirjeiden peittämänä. Tuuli kantaa tuhkiamme huulille, jotka puhuvat eri kieltä. Isämme koti pysyy pystyssä, ilman meitäkin. Geografia. Batzuk sorlekutik urrin hiltzen dira derrigorrez. Ataut batzuk zehazkatik urruti behar dira jarri. Gu ez gara ilorretan hilgo, areatzan eroriko gara, gerlan jaurtiriko gezialez. Zelban obiratuko gaituzten, lehen guzu eta lagunen gutunez estalerik. Haizeak gure rautsak eramanen ditu beste hizkuntzaz mintzo diren Espainetaraino. Gureitaren etxeak zutik iraunen du, guabe. Kolmas osa. Tyynimeri. Myrsky tai kamala haaksirikko, sanotaan. Eivätkö silti ole kamalampia tyynten, hiljaisten merten menetykset? Rough waves that bring us echoes from a conflict, from an unarmed struggle. 11. kirje. Haluaisin kirjoittaa teille sanattoman kirjeen. Toteuttaa teidän pienimmänkin toiveenne. Melkein kaikki on sanottu, ja kuinka noloa onkaan toistaa itseään, varsinkin kun sanojen merkitys haihtuu koko ajan. Saksankieliset hirveät sanatkaan eivät kuulemma ole täysin täsmällisiä. Poliisit, pankkiirit, johtajat ja papit sanovat teitä terroristeiksi, ja yhä naurettavampaa, toiset kutsuvat sankareiksi. Teitä, jotka ette mitenkään hyväksy valtioiden kivivankeutta. Ihmiskappaleita, jotka menetitte vapauden taistelussanne vapauden puolesta. Täällä päivä vuotaa verta taivaan rannalla kuin syvä haava.
kuka tietää paranneeko se. Me jatkamme tuttuun tapaan, kukkien ja ruudin välillä, kielikuvien ja logistiikan, Karl Marxin ja alastomien naisten. Jokaisella on vaikeutensa. Joskus suuteleminen on vaikeampaa kuin pommin asettaminen vihollisen päämajaan. Tarvitsemme vapautenne, jotta voisimme tehdä yhdessä vaikeita asioita, kuten esimerkiksi etsiä maamme menettämää kehoa. Tarvitsemme vapautenne, jotta me vapaat olisimme edelleen vapaita. Niin vapaita kuin ihmiset voivat olla pitkissä ja synkissä kahleissaan. Kateak egiten ditu errementari ofizioa jaso eta aginduak obedituz kateak egiten ditut kateak egiten ditut Katua,